Näissä aamuhartauksissa on puhuttu kirkkoissa Ambrosius Milanolaisesta. Aurelius Augustinus tunsi hänet jo ennen kristityksi kääntymistään. Hän muisteli Jumalansa edessä näin. Niin tuli Milanoon, piispa Ambrosiuksen, sinun hurskaan palvelisi luokse, joka oli hyvyydestänsä maailman kuulu. Ja joka puheissaan silloin jakoi kansallesi runsaasti sanasi voimakasta rieskaa, ilahduttavaa öljyä ja raikasta hurmaavaa viiniä. Hänen luokseen sinä minut tietämättäni johdatit, jotta hän tietesi johdattaisi minut sinun luoksesi. Isällisesti otti tuo Jumalan mies minut vastaan ja kohteli minua muukalaista, rakkaasti kuin todellinen sielun paimen minä myös aloin rakastaa häntä. Aluksi en niinkään totuuden opettajana, minä hänen ensinkään uskonut löytäväni totuutta sinun kirkostasi, kuin minulle hyvän tahtoisuutta osoittavana ihmisenä. Lainaus kiinni. Tämä kertoo sen tärkeydestä, että meillä on avoin ja lämmin sydän myös ei-uskovia ja vaikka kuinka väärässä olevia ihmisiä kohtaan. Kuitenkin he ovat samaa lihaa meidän kanssamme. Augustinuksen mainitsema kohtaaminen tapahtui ennen sitä kohtalokosta yhteenottoa keisarin kanssa, josta näissä aamuhartauksissa on puhuttu. Ambrosius uskollisten kristittyjen kanssa joutui roomalaisten sotilaiden piirittämäksi. Silloin Ambrosius muistutti puheessaan profeetta Elisasta, jota syyrialaiset sotilaan piirittivät. Elisan palvelijat olivat peloissaan, mutta Elisa itse oli turvallisella mielellä. Hän rukoili Jumalaa ja Jumala avasi palvelijoiden silmät. Koko vuori, jossa he olivat, oli täynnä Jumalan taivaallista sotaväkeä. Elisa pelastui. Ambrosius opetti, että Jumalan tahto voi olla, että hänet tapetaan, ja sittenkin se olisi hyvä. Mutta Jumala voi myös pelastaa hänet. Ambrosius kertoi kaksi tällaista esimerkkiä apostoli Pietarin elämästä. Jälkimmäisen tapauksen yhteydessä hän viittasi harhaopettaja Simon Maakukseen, joka vääristi seksuaalimoraalin. Herra Jeesus Kristus torjui hänen vaikutuksensa seurakunnassaan. Välikappaleellaan itse Apostoli Pietari. Ambrosius puhui seuraavaa. Myös Apostoli Pietari antaa sinulle esimerkin kummastakin tapauksesta. Sillä kun Herodes etsi häntä ja otti hänet kiinni, hänet asetettiin vankilaan. Sillä Jumalan palvelija ei ollut päässyt pois vaan seisoi lujasti ajattelematta pelkoa. Kirkko rukoili hänen puolestaan, mutta apostoli nukkui vankilassa, mikä oli osoitus siitä, ettei hän pelännyt. Enkeli lähetettiin herättämään hänet unesta. Enkelin kautta Pietari johdatettiin ulos vankilasta, ja hän pakeni kuolemaa joksikin ajaksi. Ja Pietari uudestaan myöhemmin kuohutti pakanoiden mieliä, kun hän oli voittanut Siimonin, Jumalan oppia ihmisten keskuudessa kylvään ja siveyttä opettaen. Ja kun pakanat etsivät häntä, kristityt pyysivät häntä vetäytymään pois joksikin aikaa. Ja vaikka hän oli halukas kärsimään, hän kuitenkin tuli liikutetuksi nähdessään ihmisten rukoilevan, sillä nämä pyysivät häntä pelastamaan itsensä kansansa opetuksen ja vahvistamisen vuoksi. Tarvitseeko minun sanoa enempää? Yöllä hän tekee lähtöä kaupungista. Ja kun hän näkee Kristuksen tulevan häntä vastaan portilla ja astuvan kaupunkiin, hän sanoo, Herra, minne sinä menet? Kristus vastaa, tulen uudestaan ristiinnaulittavaksi. naulittavaksi. Pietari ymmärtää jumalallisen vastauksen viittauksena hänen omaan ristiinsä, sillä Kristus ei voi tulla ristiinnaulittavaksi toista kertaa. Niin Pietari ymmärsi, että Kristus tulisi ristiinnaulittavaksi hänen palvelijansa persoonassa. Siksi hän palasi aulisti takaisin, ja kun kristit kysyivät syytä, hän kertoi sen välittömästi hänet otettiin kiinni ja hän kirkasti herraa Jeesusta ristillään. Lainaus kiinni. Me emme itse voi määrätä kohtaloamme. Mutta Jeesuksen omina me voimme luottaa siihen, että oli se sitten mitä tahansa, se on kaikki hyvän Jumalan kädessä. Hän ei tahdo meille pahaa. Iankaikkinen kirkkaus jo odottaa meitä. Sitä ennen, tässä ajan rahtusessa. Tapahtukoon kaikki kolmiyhteisen Jumalan kunniaksi. Amen.